Annetaan olla tuossa jonkun tunnin ja tullaan katsoa kuinka käy. Nämä on nyt ollut tunteroisen täällä suunnilleen ja tässä oli se jokerimalli, jossa oli vuoden vanhaa kuivunut AdBlueta ja sinne meni tavallista hanavettä ja on todella hyvin sulanut. Lähes kokonaan hävinnyt kidet tuolta. Tässä oli sitten AdBlueta ja päälle kaivettu AdBlueta. On sulanut, mutta pohjalla aika paksu kerros tuota tavaraa. Tässä oli sitten AdBlue-seos, jossa oli 50% vettä ja on sulanut kaikki kiteet pois. Näillä oli sitten AdBlue ja sitten antikrystallia. Tänne pantiin jonkun verran tuonne pohjalle sitä ja se on sulauttanut tuota, mutta on siellä aika paljon tuota tavaraa vielä. Täällä on sitä antikrystallia reilummin ja kyllä on myös tuota kideittäkin aika reilusti. Ei-tieteellisen kokeen perusteella vesi on vanhin voiteista.